kokoelmat kolikoiksi ja tota, hetki. Näis jakso tää nyt oikein. Oh. 25, kyllä. Joo. Ja tänään vuorossa St. Louis Blues. Ja Oscar Sundqvist on ainoa pelaaja, joka puuttuu, joten katsotaan paljon sillä on hintaa. Tonni 300, ko? 350, mä olavin kyllä. Tonni 350 menee käytettyihin. Kuten aina. Ja täältä saamme ton kestoi pelaaja, mä unohin ton. Rob Ramici pelaajan. Kas näin. Ja sitten saamme Elite Pocketin. Elikäs 5, vähintään 5 plus 80 ja 10 kortti. No katsotaan. Pari semmoista heikompaa erikoiskorttia on tullut, mutta ei sitten muuta. Jadunov, Sipane Saadi, riittäytyy kerran täältä saada ja joo, no sieltäpä ei pelaajien muodossa ainakaan sit mitään tullut, ei sitten mitään tietoa, että paljon noin paidat maksaa, mutta sen sitten nähdään. Meikä tätä video alkaa editoimaan tässä vähän myöhemmin, mutta jees, ei mulla muuta ja huomenna taas nähdään uuden jakson parissa. Tätä rää morjens.